Tiedättekö mikä nimeltään on tämä kaipuu? Kertooko joku, kuuluuko? Tietoyhteiskunta. Onko teillä siellä virastossa joku toivo, jonka puoleen kaikki kääntyy? Alkaa putoilemaan. Vai kasa painavaa paperia en löytänyt nimeäsi sieltä. Vuosikaudet luin kaikella kunnioituksella. Olen kyllä vähän huolissani siitä, kun auringon laskuissa uin. Mihin genreen kaikki kaipaus sijoittuu? Onko teillä siellä kaupungissa joku toivo, joka tyhjät hyllyt täyttää voi? Ja vie turvan ne, jotka haavoittuu. Tiedättekö mikä on nimeltään tämä kaipuu? Ilman vastausta kaimaakin taipuu. Altamme pois. Vain kassan painavaa paperia en löytänyt nimeäsi sieltä. Vuosikaudet mä luin. Nyt olen kyllä vähän huolissani siitä, ellei me häntä löytää voi. Eikö rakkaus olisi hyvä lisäaine koulu? Missä se toivo on? Vai mikä hänen nimensä on? En löydä toivoa. Soitan suoraan hautaustoimistoon. Onko teillä siellä hereillä yhtään toivoa? Kirjat maailman ja niiden pito pitäis laittaa uuteen uskoon. Oh.